Sisko Orvokki, mitä mieltä sä olet Arsenalista tällä hetkellä? No mä olen sitä hirveästi miettinyt. Mä sanon, että kyllä se on Liverpool, kun voittaa. Kato nyt, mitkä mahdollisuudet Arsenalilla on. Mä sanon, että Arsenal Liverpool voittaa. Älä viitti aina. Aina valittaa. Lyödäänkö vetoa? Lyödään vaan, mutta sä kyllä häviit. Se on sit ilta elites kaikki ne kuule lisukkeet. Älä viitti tulla ollenkaan tänne olkkariin silloin, kun mulla on frendei. Kato, just ollaan sovittu, että ei tolleen toimita. Aina tulee tänne. Kato, jos saa vielä talon tapoja, kun viikkoon ollaan oltu naisissa. Silloin se alkaa, Sisko. Kauhean kiva takalisto sillä oli kyllä. Mä jokerit voittaa. Ei kyllä sun tepsi. Mä kyllä sanon tepsi. Älä niitä turkkulaisia. Jokerit voittaa. Tepsi. Lyödäänkö vetoa? Lyödään vaan, mutta sä kyllä varmaan häviit. Älä viitti. Kulta. Kato, mulla on ihan hirveä. Pitäisikö sun vähentää noita vedonlyömisiä? Ajattele verenpainettas. Mitä sä oikein nyt huutelet sinne, kuule, kun mulla on frendei täällä näin? Älä mene mun hashis-kätköille! Aineet jumalauta! Siigaa, nyt se tippuu! Ei se minnekään tipu, kato, se on nuori poika. No näin, kyllä se 5 minuuttia ainakin pysyy. Ei pysy. Lyödäänkö vetoa? No lyödään vaan, mut sä kyllä häviit. Kuule, skool. Yritä pysy nyt siellä vaan! Tipu nyt vaan, kato! Mulla tulee kallit! Jaa, just. No niin, katos mitä mä sanoin. En mä kyllä rupee tuollaisen kanssa. Tulee kallis ilta frouvalle siellä. Otetaanko eronippe, otetaanko? Anna pornokanava päälle. Anna joku pornokanava sitten vaan. Kyllä hashist sieltä, niin katotaan.